siis se on Joku Team Raila. Joo, Saimapuut, se laittoi aamulla viestin. Toivottavasti tsemppiä, toivottavasti kaikki menee hyvin. Peukut ja varpaat täällä pystyssä. Hyvä Saima. Kasvattaja ja omistaja on Tiina Mononen Hattulasta. Niin se siis on, että varmaan saat... Tarvii yllättävän pitkään tuon sarjan väliin. Siinä on ponivälit kaukana. Onks tässä niinku mitä siis hyvä? Korkeus. Eikö sen saa itse? Siis totta kai siinä otetaan hevonen niinku hevosen koko huomioon. Joo. Heidi! Heidi! Kuule makkaraa. Joo. Tämmöisellä ilmalla haisee. Kuvia vai video? Video. Ei tarvitse. Kaikki kommentit. Mä kolmannen kerran kuulin sen väärin, niin että kyllä se varmaan sitten sanottiin. On se välillä tullut valo. Onks tullut välillä oikein? Okei, no sitten mullakin on vikaa korvissa. On se, kyllä mäkin on 3 kuullut se valkoraita. Joo. Ja näin numero 9 Lemmenvalo on arvosteltu. Seuraavaksi lautakunnan eteen tulee numero 8 Taien oma. Ja tässä lausunto Lemmenvalolle. Varsa on arvosteltu ratsuna. Säkäkorkeus 145, lautaskorkeus 146. Hyvät tyypit 8 pistettä. Suhteellinen pyöreä runko, ilmeikäs pää, leveästi liittyvä kaula, hyvä ylälinja. Pitkä lapa, pitkä ylkästä lautanen, rungoista 8 pistettä. Kuivat jalat, etujalat hieman sapelissa ja supistuneet sääret, takajalat pihdissä, jaloissa 7 pistettä. Kaviot ovat hieman matalapohjaiset, etukaviot pyörälainen, riittävä yliastunta, käynti on matalaa, käynnistä 7 pistettä. Ravissa etujalkojen liike väljenee, takajalkojen liike on ahtaalainen, ravi on kevyttä ja matalaa ja ravissa 7 pistettä. Lemmenvalo palkitaan tänään 2 miinuspalkinnolla, onneksi olkoon.
Oi perro.